se on Korale 2023. Duunari Ari. Ihan messis, jos pääsis taas. Kyllä mä tajun, pitäis alkaa asettua, mut sikin kuittaa. Taas sulla on joku muu. Minkä sitä tosi mies himoilee mahtaa? Duunari Ari, 100 kiloa täyttä rautaa. Löytyyhän täältä se romanttinen puoli. Saat sen kokea, jos oot nätti ja nuori. Sun ois aika etsii pari. Toita ryhdistä. Sä voit